Erilaisten joulukalentereiden valikoima on monipuolistunut viime vuosina. Erityisesti aikuisille suunnatut joulukalenterit ovat tänä vuonna suosittuja. No kyllähän se varmasti maailmalta nämä trendit usein tulee, ja aikuiset on lähtenyt myös niin kuin aika leikkimielisesti joulukalentereihin mukaan. Ja sitten tosiaan kosmetiikka on ollut nyt sitten semmoinen kategoria, jossa on ollut aiempinakin vuosina tullut hyvää palautetta ja asiakkailta. Ihan selkeästi suosio on kyllä kasvanut ja sitä myöten toi valikoima myös, että nyt on niin kuin ennätysmäärä kosmetiikan joulukalentereita meillä valikoimassa tänä jouluna. Meillä oli yksinoikeudella tuolta Estée Lauderilta sellainen yksi karusellin mallinen hieno kalenteri myynnissä. Se oli itse asiassa kallein kalenteri, eli se oli 189 euroa ja ne myytiin aika nopeasti loppuun. Että nyt toivotaan, että saataisiin vielä yksi erä tässä marraskuun lopussa, koska sittenhän joulukuun alusta niitä ei enää sitten niin paljon kyselläkään. Mutta se on ollut ehkä semmoinen niin kuin yllättävä tänä jouluna, että itse asiassa kallein joulukalenteri oli se kysytyjä, joka nopeiten meiltä sitten loppui. Kalliista hinnasta huolimatta kalenterit houkuttelevat ostajia. Mitäs mieltä te olette näistä aikuisten kosmetiikkakalentereista? No itse asiassa just eilen kävin ostamassa tämmöisen lumenen kalenterin tyttärelle. Ja pitkään sitä harkitsin, koska hintahan on melkoisen arvokas. Mutta sitten kun tutkin näitä takapuolta ja katsoin mitä tuotteita siellä on, niin ne oli varsin niin kuin sinänsä tolkkuja tuotteita. Että niitä voisi ostaa muutenkin. Aiotteko itsellenne kanssa ostaa tollasen kalenteri? En raski, tyttärellä on. Ootko ostanut itsellesi joulukalenteria jo tänä vuonna? En tolle avovaimolle vaan, että ostanut. Joo. Itselle on vielä tilaamatta, mutta ajattelin semmoista olutkalenteria.